Moikka! Mulla ei tullut eilen video, koska mä en ehtinyt tehdä. Ja... niin. Mutta siis... Mä oon nyt mun luona. Joten älkää välttäkö äänistä, jos se tulee tuolta taustalta. Laitetaan... Mä kuulin eilen, sain tietää eilen, että tää oli mulla on muuten tämmönen tähtipaita ja tällaiset lekkisit. Mä sain muuten tietää eilen, että oli taas lähtenyt joku valkosininen auto, se joku mies, jolla oli punainen parta ja sitten vielä mä en muista, oliko se vanha vai nuori. Mutta se lähti seuraamaan jotain pikkulapsia koulumatkalla aamulla. Ja olkaa tekin varovaisia, oikeasti tosi varovaisia, koska mä en halua, että käy mitään. Munkin täytyy olla tosi varovainen, koska mua pelottaa niin vitsin paljon oikeasti. Mut siis, kun mun täytyisi nyt kohta lähteä tuohon suihkuun. Mä kuvaan täällä vessassa, koska tää on kaikista kirkkaita. Tää on siis tällainen peili. Mä kuvaan nyt tällaisella puhelimella. Mut siis tällainen peili. Lavuaani. Pytty. Ja suihku, johon mä lähden nyt kohta. Sitten täällä on tämmönen suihkukappi, pesukone ja tämmönen. Ja tässä on vielä peili. Mut siis jos tykkäsitte videosta, niin tykätkö, jos ette tykännyt, niin älkää tykätkö. Ja kommentoikaa alas, jos on jotain sanottavaa. Ja tilatkaa, jos haluatte tilata. Se on moro.